No viime vuoden gaalahan meni todella hyvin. Yleisö viihtyi ja tunnelma oli vapautunut ja lepposa ja ihmiset oikeasti nautti joka solullaan. Että se antoi totta kai uskoa jatkaa kampanjaa myöskin tänä vuonna 2012. No 2012 gaala tietenkin on osa koko kampanjaa ja kampanja alkoi tammikuun 1. päivä. Lanseerattiin uusi vuosi ja lähdettiin etsiä uusia sankareita tälle vuodelle. Sankaruus itsessään tietysti on sanana monen tavoin ymmärrettävissä, mutta kyllä mä lähden siitä, että ammattiautoilija ja sankari, kun ne yhdistetään, niin se on herrasmies liikenteessä, joka auttaa pulaa joutunutta ja omalla pienillä teoilla voi edesauttaa sujuvaa liikennettä ja tehdä jonkun onnelliseksi, kun huomioi pienempiä tai pulaa joutuneita. Uskon, että gaala menee jälleen kerran oikein hyvin. Meillä on hyvät kumppanit, Korjaamo, Subster, tietysti Matti Esko bändinsä kanssa, Laura kuuluttajana ja mä oon 100% luottavainen näihin ihmisiin, kenen kanssa me ollaan tätä tekemässä. Ja eniten tässä jännittää tietysti oma puhe ja se, että mitä kaikkea sen tiimoilta suusta tulee, että ei kai tässä. Me myydään niitä kuljetusneuvoja ja huoletaan niitä tuonne maantielle. Ja se, mitä me halutaan tai toivotaan tältä oikeastaan on, että se ei aina olisi se negatiivinen, joka pääsee lööppeihin, vaan että joskus siellä tiellä tehdään ihan hyviäkin tekoja, vaikka ne ei välttämättä ole ne, jotka pääsee sinne lööppeihin. Jotenkin kääntäisi sitä ajatusmaailmaa, mitä on siitä, että se raskas kuorma-auto on aina se paha siellä. Ja se on ehkä se, miksi me haluttiin lähteä mukaan. Ehdottomasti voin suositella sitä. Sehän on aika paljon, summat ei ole suuria, mitkä se vaatii, ja sitten paljon tehdään niitä oikeasti sillä, että näytään vaan meidän omien kanavien kautta. No, logot tällaiset, että Bridgestonein kaverit tässä on tehnyt sen suuren duunin oikeastaan, että me ollaan aika pitkälti ehkä yhtenä niin kuin yhteistyökumppanina, mutta sponsorina aika paljon siinä mukana. No, me tietenkin halutaan tukea sitä niin kuin ammatillista liikennettä, koska se on se, mistä me eletään, ja nostetta sille. Myös niin kuin ehkä turvallisuusaspektin kautta, mutta toisaalta myös sen niin kuin itse ammatin kautta, että olisi siistiä ajaa niitä autoja tai olla sillä alalla töissä ylipäätänsä, joka on niin kuin ehkä ei välttämättä tämän kampanjan suoranainen motiivi, mutta ehkä yhtenä semmoisena vähän sivujuttuna siinä mukana. Oikein lämpimästi hyvää torstai-iltaa teille kaikille ja tervetuloa jälleen tänne Korjaamolle palkitsemaan suomalaista ammattilaiskuljettajaa ja sankaria. Eli sankaria me etsimme ja ammatikseen tuolla teillä tietä taivaltavista ihmisistä sankareita myöskin löytyy.